Nyt. Moi. Moi veli. Aloittaa Instagramin ja sen kunniaksi julkaista tämmönen haastesarja. Kerran päivässä. Otetaan kerran viikkoa helpompaa. Ari jaksaa reenata. Aina uusi liike. Toisen pitää pistää seuraavassa videossa paremmaksi. Mä aloitan. Ensimmäinen liike, lankku. Piilo sixpacki. Mä pidän minuutin ja tehtävänä Arilla on luonnollisesti pitää 1 minuutti enemmän kuin minä. Laitaanko puoli minuuttia kertaa? Joo. Näette seuraavassa videossa. Aika alkaa nyt. Näkyykö kalsa? Ei näy. Hyvä. Ja mulla on notkoselkä. Ja näyttää ehkä siinä videolla, että treenit ottaa maahan. Mut meiltä lahkeet on täynnä tyhjää. Tuutte huomaamaan sen meidän jalkavideossa. Katoiko kello? 30 sekuntia. Niin kuin näette, ei tunnu missään. Mun laskuopun mukaan mun vastuulle jäi 5 minuuttia. On kuulemma helppo. Katsotaan mihin asti päästään. Ja minuutti oli siinä. Jees. Kaikki messiin, haaste heitetty. Vastaukseksi saa laittaa paremman haasteen, tai siis suorituksen tästä loistavasta lankutuksesta. Out.